tervetuloa. Ykkösen avaus on nyt takana. KPV EIF päättyy kotijoukkueen voittoon 2-0. Ja meillä on täällä molempien joukkueen valmentaja. Täällä on vierasjoukkueen valmentaja Stefan Strömberg. Ota sitten mikki. Teille tänään tulitte Kokkolan Tammisaaresta ja 2-0 kotijoukkue KPV voitti. Mitä hyviä asioita joukkue teki ja minkä takia kumminkin tulos oli tämä? No totta kai se on aika vaikea nyt tässä nopeasti nyt löytää niin kuin hyviä juttuja. Totta kai niin kuin pettymys on se, joka tässä nyt on päällimmäisenä. Pettynyt vähän, sanotaan lähinnä siksi, että me ei päästä niin kuin yksilötasolla sille tasolla, mihin me niin kuin pitäisi pystyä. Me tiedettiin, että tässä on niin kuin kova joukkue vastassa ja tiedettiin vahvuudet, heikkoudet, mutta sanotaan itse suorituksessa, niin siinä me päästy sille tasolle tänään, että se on niin kuin se iso niin kuin pettymys. Jotain hyvää, no on tämä jonkinlainen niin kuin kokemus, mutta totta kai meidän pitää niin kuin parantaa, jos me halutaan tässä sarjassa niin kuin pärjätä. Ekaksi niin kuin yksilötasolla ja sit niin kuin kollektiivisesti myös. Tänään KPV oli mun mielestä oli niin kuin fyysisesti parempi, taktisesti parempi, teknisesti parempi. Me tehtiin kaiken näillä tasoilla, me oltiin niin kuin liian huonoin tänään. Teillä on kumminkin, katsoin tosiaan teidän kokoonpanolistaa tuossa, kun valmistaudun selostus, niin kovia yksilöitä, Gruporovic, muita isoja nimiä siellä kärjessä tullut Kemistä. Jovovic sinne, niin varmaan haluat heiltä ehkä enemmän tulevaisuudessa. No totta kai mä heiltäkin, että niin kuin mä sanoin, niin valmentajana sä haluat niin, että jokainen yksilö pelaa niin kuin oma huippupeliä, niin sehän on meidän niin kuin tähtäämis koko ajan, että niin kuin varmaan muillakin on, että sen jälkeen niin kuin saadaan joukkuepeli niin kuin toimii senkin kautta, että joo, mutta kyllä mä odotan niin kuin kaikki pelaajat parempaa esitystä. Ja totta kai mun pitää itsekin miettiä sitä, mitä me voidaan tehdä toisin. Et sekin on selvä. Kiitos Stefo. Annetaan Nikolle siihen vieri. Niko, KPV pitkästä aikaa 5 vuoden tai jälkeen ykkösessä. Kausi avattu. 2-0 voitto. Mikä fiilis? No hyvä fiilis on kyllä. Niin viime vuonna lähti vähän nihkeämmin. Oli kyllä eri sarjatasokin, mutta sarjaavaus on aina spesiaali juttu, varsinkin pelaajille. Sitä jokainen miettii, että saa hyvää startia sarjaa niin enemmänkin tuloksellisesti kuin pelillisesti. Siitä saa hyvä alu siihen sarjaan. Ja se oli tänään tärkeä, mikä me saatiin. Et meillä oli tosi vaikea tuo kuppeli tiistaina henkisesti ja fyysisesti. Vei kyllä iso osa meiltä. Et siitä oli pikku huoli, että miten siitä noustaan nyt kun sarjaavaus. Mutta tietysti sarjaavaus on aina niin iso tapahtuma pelaajalle. Hyvin pojat kyllä siitä tuli ja Rasse oli saanut pojat palautua fyysisesti yllättäen hyvin. Täytyy olla tyytyväinen. Nyt on 3 pistettä. Tästä on huomattavasti parempi jatkaa perjantaina Grania vastaan. Tuossa oli mielenkiintoinen niin kuin kaksi kaistaa ja katsoi, teillä on paljon kokeneita pelaajia, mutta sitten oli tänään aika monta debutanttia ykkösessä. Mäki, Haierman, Ville Huhka ja muuta. Olet varmaan kaikki ihan tyytyväinen. No joo, kyllä jokainen täytti ruutunsa, joka kentällä oli. Teme taitaa olla kyllä pelannut jo vielä siihen aikaan, kun mäkin pelasin tästä debyytin. Muistaakseni Helsingissä pelattiin ikimuistainen debyytti, mutta hyvä peli Temeltä tänään, jonka kruunassa hieno vaparimaali ja alusti taas sit sitä toista maalia, minkä Davda käänsi maalille ja Felix pääsi siitä laittaa sit jatkopallon sisään. Mut tosi hyvä peli niin sekä nuorilta että kokeneemmalta kaarilta. Tyytyväinen. Niin, Felix Gustafsson oli tuossa meidän ennakossa haastattelussa tänään niin debyytti KPV:n paidassa. Ensimmäinen virallinen sarjapeli tuli siihen Mennin tilalle, niin aika vahva peli pojalta. No joo, kyllä Felix pelasi hyvän pelin, mutta niin pelasi Henkkakin siinä, että vähän Eiffi yllätti tuossa taktisesti, että ne tulikin 2 kärjellä, että siellä oli Jaitehi ja Jovovic molemmat aloitti, että tuli vähän enemmän 4-4-2, kun luultiin, että sitä mitä on käyttänyt tuossa talven aikana enemmän, niin olisi tullut selkeällä piikillä, niin pojat joutuivat aika paljon vetämään mies miestä vastaan, hyviä hyökkäjiä vastaan, ja mitä tuossa katteli tuota tilastoa, niin aika hyvin voitti 2 kamppailuja. Et tyytyväinen koko alakerran peli, mutta topparipari oli tänään tosi vahva kyllä. Mites Niko, ensi perjantai vähän reeniä ja valmistautumista sitten jo seuraavaan peliin? No joo, huomenna aloitetaan palautuun tästä päivästä ja sitten otetaan 1 huilipäivä ja sitten 2 tosi hyvää reeniä siinä ja Grani tulee tänne perjantaina ja ollaan valmiita jatkaan tästä, mihin tänään jäätiin.
Jes, kiitos Stefu, kiitos Niko, hyvää kotimatkaa Eiffille ja tsemppiä Nikolla.